Nation ja tervetuloa meikäläisen kanavalle. Mun nimi on Anu ja tää mun puoli tässä on Lauri. Ja täällä me möngitään viikonloppuruuhkassa. Nyt on perjantai, lämpötila 22 astetta ja päivä tahtoo sen että 12 päin. Ja vähän veikkailen, että tää mahdollinen ryysningi tässä niin johtuu tosiaan tästä äitien päivästä, mikä nyt on sunnuntaina. Niin, on nyt aika muista mönkimistä näin jo alkumatka. Mutta se, mihin me nyt tässä ollaan niinku suuntimassa, niin ollaan menossa siis no ensinnäkin Vantaa Ikealle. Ja sitten siitä jatketaan Helsinkiin. Ja meillä on siellä Hattula huone varattuna. Mennään sinne. Ja tuolla on joku ihan hätävelikuttaa. Hotellihuoneeseen tosiaan. Sitten siellä perillä olisi tarkoitus sitten lauantaina käydä Korkeasaaren eläintarhassa katselemassa eläimiä, valokuvaamassa eläimiä. Ja sitten me käydään Roihuvuoressa. Roihuvuoressa on tää kirsikka puutarha, niin mennään katsomaan kirsikan kukintoja. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan meikäläisten reissuun. Välietappi. Renkomäe ABC ajateltiin käydä syömässä tässä ja isäntä on tuolla tankilla, niin tämmönen. Katsotaan mitä tuolla sitten söis. Salaatit on nautittu ja siinä Lauri gluteenit on ja tässä mun ei gluteeninen persi. Ja siinä on vielä vähän matkaa edestä. Bon appetit! Dodi, matka jatkuu niin Ikeaan. Löytyi sitä tavaraakin. Sekä hyödyllistä, että pikkusen heräteostoa. Koska pitää aina olla pakollinen heräteosto. Nyt mä tässä tarvittelen lastausalueella ja oottelen, että isäntä tuota tulee, niin saadaan pakata kamat sitten kyytiin. Sitten me lähdetään hotellille tästä seuraavaksi. Sieltä se tullaa. Okei. Olemme saapuneet nyt tänne meidän reservaattiin. Mikä tää on? Ei reservaatti, kun hotellihuone. Ja täällähän nyt näyttää sitten täältä. Hirveet määrät roinaa joka puolelle. Ja meillä on tosi kivat maisemat täällä. Täällä meren äärellä saadaan olla ja mä katsoin, niin tuolla joku kävi jo uiskentelemassakin, joku rohkea. Ja niin. Täällä nyt sitten olisi tarkoitus yöpyä yksi yö, pökkötellä täällä. Ja ainahan pitää kurkistaa saniteettitiloihin, miltä täällä näyttää. Täällä on näkee föönit, pyyhkeet, pesuaineet, dermosinin shampoo ja suihkukeeli näkyisi olevan. Ja pesuaine. Ja täältä löytyy sitten kaappitilaa. Et jos pitempään haluaisi olla, niin olisi sitäkin. Mutta me tosiaan ollaan nyt vaan lyhyen aikaa, niin en mä sellaista tarvi. Että mitäs tässä? Että huomenna sitten jatketaan kohti Korkeasaarta ja Roihuvuorta. Hyvät huomenet. Me täällä heräillään. Kello on, olisiko puoli yhdeksän kohta. Ja aika kivan näköinen tämmönen saaristomaisema meillä. Täällä ihasteltavana. Silleen harmi, että ei ole sen pitempään nyt sitten aikaa tästä nauttia. Mut saa edes hetken. Et kyllä niinku Helsingissäkin nähtävästi on tosi tämmösiä nättiä paikkoja. Et ei usko, että ollaan kuitenkin aika lähellä kaupunkia. Nätti paikka. Ja nyt meillä on tässä
jonkunlainen aamukahviviritys, siis ihan perus hotellikahvia. Ja tota... Jahka, nyt nämä saadaan tästä imastua ja aamutoimet suoritettua loppuun, niin sitten me mennään aamupalalle. Here we go! Mä en kyllä tiedä, minkä tonne me halutaan. Täällä on mukavat 17 astetta lämmintä nyt jo. Niin tota, veikkaan, että tarjotaan silleen ja mukavasti. Heti ekana otetaan, että sännätään tänne Kisulaakson puolelle. Katsotaan, onko siellä kisut herällä. Moi! Tää on toinen niistä pennuista. Niin on. Tuolla on toinen. On ne kasvanut hirveästi. Se on se. Mitä niistä saisi minkäänlaista kuvaa, kun on tää verkko? Emo vahtii tuolla päällä. Voi suloisia kisuja. On se kyllä isoja. Vaikka nääkin on vielä pieniä. Niin, ne on vielä ihan vammoja. Ne on vielä ihan vammoja. Ihan vammoja. Voi, kun olet kaunis. Olet kaunis. Ei kiitä päälle. Striglatka. Noita käpäliä. No pienet päpälät. Ihan pienet päpälät. Mennä putsaan ja rapsutan ja putsaan ja rapsut. Kutis. Oi voi. Eikö tuota kuin yksi? Onko sä yksi, rastus? Onko sä yksi? Minä olen nähnyt tällaista. Henkkaa persettä. Minä merkitsin reviirin. Minun reviiri. Tuiko sä katta sitten? Minä tulen. Ei ku minä menen tänne alas ja kauas ja piiloon. Häippa. Häippa. Olinko minä? Tää niinku eka kertaa semmonen panda. Voi kun tää on pieni. Tää on pikkuinen kaveri. Tää on pienempiä kuin ähtärissä. Ehkä. Onks tää nuoriso-osasto? Voi olla. Minä merkitsen senkin. Mihkäs se meidän lipevä kaveri meni? Tässä se on ihan reuna. Tiellä. Millä uiksennellaan? Siinä ei tästä ole tästä isompi kuteri. Sekin on yllättävän iso kaveri. Oh. No siis, kun saukko ylös? Tämä on vasta isompaan. Miksi se tuli? Miksi se tuli? Ei kun enkä tukka. Nyt minä tulin katsomaan. Mennäänkö mökki? Heippa! Mennään mökki. Heippa! No, ei sitä kun... Et nyt on kierretty hyvinkin paljon näitä paikkoja. Eli nythän meillä on niinku vielä sitten sellaisia erilaisia taloja tässä kiertämättä. Sitten meillä on jotain villeheppuloisia oli tuolla käymättä. Kengurut. Lintuja. Ja mitä muuta. Amazonia ja oliko se auraa se kaukaa se mikä käärmetaloja. Käärmetaloja tämmöisiä, että niitä lähdetään kiertämään nyt sitten seuraavaksi. Et jonkun verran sakkia, lapsiperheisiä, perheisiä obvious eniten. Ja
Ja niin. Superkiva ilma, lämmintä. Hyvin tarkenee lyhkäisillä. Noita tyyppejä täällä muuten on sitten ihan jonkun verran tuolla toi. Ette tule syömään meidän leipiä, sä oot selkeässä ollut. Niin, taitaa meidän leivät kiinnostaa nyt kyllä tätä kaveria. Kuule, mäpä maatan sua GoProlla, jos sä tulet tänne syömään meidän leipiä. Se on niitä sitä vurtsia vaan sieltä kuule, niin. Eikä täällä meillä take away kahvit, muistaakseni Mundo-merkkistä. Ja eväsleipä. Runsaasti eväsleipä. Ruuat syöty. Nyt jatkamme matkaa eteenpäin. En vielä tiedä, että mihin päin, mutta jatketaan. Täälläkin on näitä kaakaakaakaakaa. Mutta mä tulin katsoa tätä puuta, että onks tää magnolia. Mun mielestä on. Ei tää lähempää nyt sit niin hieno näköinen ookka. Ei. Onks se mennyt jo kiinni noin nukut vai? Ehkä. Aukeamassa. Kyllä ne vähän näyttää. Kato, puuttaa lehti. Vähän näyttää kyllä, että ne on mennyt kiinni. No. Ei siinä. Tämä on siis näitten valkoposkihanhien pesimäpaikkaa. Siksi niitä parveilee. Parveilee tällä näin paljon. Aika lailla viimeisiä eläinkohteita meillä täällä nyt ollaan katsomassa. Siellä on markhor-vuohi, jota Lauri yrittää kovasti siellä valokuvata. Eli tämmönen käyräsarvi. Kierteissarvi-vuohi. Tämmönen hieno upea eläin. Ja ollaan täällä siis Korkeasaaren tällaisella rantareitillä. Siinä on meidän meri. Helsinki näkyy sieltä. Ja on ollut kiva reissu. Nyt tästä sitten varmaan seuraavaksi suunnataan Roihuvuoreen. Meillä on tässä aika lailla silleen kierros nyt tehty. Vähän rupeaa kyllä kinttuloissa ja tuntumaan. Tässä on jo siis liikkumisaika, mulla on 1:05. Mutta siis oikeestihan me ollaan oltu täällä vissiin 3 tuntia, 3.5 tuntia. Niin, niin. 5 tuntia. 5 tuntia? Onko se niin kauan oltu? No kello on kohta 3 ja me tultiin 10:00. Me oltu täällä melkein 5 tuntia. No me on viihdytty tällä näköjään 5 tuntia. En olisi uskonut. Mä olin tosiaan sitä mieltä, 3.5 tuntia. Ei se nyt ihmetti, että rupee vähän kiintoista tuntua, kun täällä on mennä taapereltu koko päivä. Ei se mitään, vielä taapereillaan vähän lisää. Mulla tuli mukaan 8.7 kilossa. 8.7. Mulla 5.96. Ja mulla on 3 kilossa. Se on ollut niin paljon paukkuja. Siis mulla se on kato pysähtynyt aina kun on pysähdytty. Jaa, mutta mulla tuli semmosella muodolla, että se ei pysähdytty. Mhm. No sit se on varmaan se GPS sotkenut sitä. Oli, missä ne avaimeta? Missä ne pöheli on? Dodi, löydettiin parkkipaikka. Nyt sitten seuraavaksi lähdetään tonne Roihuvuoreen. Tuolla on siis Roihuvuoren vesitorni näkyy meidän takana. Lähdetään painelemaan sinne ja katselee vähän kirsikan kukkasia. Ihanan kesästä. Mahtava keli. Täällä on niinku parhaakin festarit. Täällä on niin paljon väkeä. Huhhuh. Ihana. Vasta-aurinko, sitä mä en halua. Täällä on tosiaan ihan kuka festivaalitunnelma. Ihan mielettömän näköistä.
Et mä en niinku ihmetellä yhtään, että ikään kuin kansanjuhla vertainen suurin piirtein. Että nyt tänä viikonloppuna täällä näyttää, että nämä kokinat on itse asiassa aika lailla huipussaan. Että sitten ensi viikolla, kun pitäisi tämä virallinen juhla olla, niin nämä onkin jo häipymään päin. Tultiin ihan oikeaan aikaan. Doddi, semmonen oli kirskapuutarha. Ja niin, nyt ollaan sitten raahautumassa taas autoa kohti. Ja täällä on meillä vielä valkovuokkosia ihastuttamassa meitä matkan varrella, ennen kuin lähdetään taas tonne asfaltille painelemaan pitkin teitä. Semmosta. Kello on nyt siis 16.04. Elikkä me ollaan oltu käytännössä siis koko päivä nyt liikenteessä. Ja vähän on semmonen hiki nahkee olo. Että oikeesti on aika lämmin päivä ollut. Olemma saapunut kotiin ja pieni tällainen pika siivous. Eli mä otin ja imuroin kämpän läpi ja pikkusen pyyhkäsin enimpiä pölyjä ja tälleen. Niin kivempi nyt sitten olla. Ja kotimatka meni ihan mukavan joutuisasti, ei mitään ihmeellistä. Ja sitten tietysti, koska tänään on Euroviisu-ilta, niin vähän herkkuloisia, niin saadaan sitten siinä töllistellä samalla illalla ja vähän heekutella. Niin, semmonen oli meidän pika kesäinen Helsingin reissu. Ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia, kun kattelit videon ja ota ihmeessä tasku Amazonia tilata. Me nähdään sitten seuraavalla videolla. Ja nyt tietty, siis kaikkihan kiinnostaa tietenkin, että miten täällä on kissat selvinnyt, niin ei mitään ongelmaa. Ei suurempia tihutöitä ja ei pissiä missään ainakaan ei ole löytynyt. Ja tälleen, niin Mirkkukin on ollut ihan nätisti. Semmosta. Kaikki hyviä.